Ai että, meitä odottaa varmaan ihanaa huvila. Viikko erossa alibulleneista konstaapeleista. Olette voittanut konstaapelien arpajaisissa viikon oleskelun kahdelle. Viikkolomaa Kattilakoskista. Äläpä muuta sano. Kohta polskitaan vihantalainen vesissä. Me vetäydytään tästä viikoksi Villa Commodoreen. Villa Myssy, se on meidän! Loma, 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 loma! Pakoilijan tarvikkeita. Tästä tulee ihana loma. Ei oo mikään huvila tää, kun tää on mörskä. Kastin kaikki. Ehkä Hanna Kattilakoski on vaan kylässä tuossa naapurimökissä. Naamioidu. Mekko päälle ja menoksi. Naamaan tarvitaan jotain. Itse taiteilija oletan. Me ollaan nyt Kustaa ja Adam Rubensin veljekset. Mikä? Loma pilalla. Me on outoja. Niitä täytyy vakoilla. Rikolliskeikat ei kiinnosta tällä viikolla. Minä olen lomalla. Ne on rosvoja. Siellä kuka kiristyy. Minä en jaksa, kun te ootte kuin mitkäkin lapset! Mehän ollaan lapsia!